Mä oon midissä. Ne ei taas vuokea valoille siitä. Tai tulee läpi. Ne yleensä vaan yrittää siitä jotain tämmöistä tyhmää. Palata mut. Joo. Kyllä sä eteen. Jaa, siinä oli siis vuokea reunalla jo. Joo. Mekki. Mä vähän vielä vaan ottaa sitä. Täytyy se roikka siitä. Midissä oli yksi. Se edelleen läpi. Käy, kyllä. Pitäis kuolla tohon naahtiin. Jep. Minä nyt longista molemmat. Joo. Eikö myös se boss? Meistä anssi näin. Saitilta muuten heitti ton naat. Niin heitti. Selästä jäi. Siinä Siinä on AKG. on maassa, eikö smokeita. Jep. Tää on sinne puolia.